15. Seitsemäs lähtövuorossa Toto 7-5 kolmas kohde ja Troikka 7 on yhteistyössä pronssidivisiona karsinnassa. Ryhmä lämmiverisille 2120 metriä enintään 80 000 euroa tienanneille. Poissa on 11 Dust Collector. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään, 4 Full Picture kiihtyy parhaiten, mutta sisältäkin kiihtyy hyvin 1 Mr. DeVille, joka puolustaa johtopaikkaa Full Picture prässää. 6 Knocking Match lähti myös hyvin matkaan, on kolmantena tulee Full Picturein perässä toista rataa pitkin, kun 1 Mr. DeVille puolustaa johtopaikan. 4 Full Picture on toisella, 2 Com Tuff puolestaan saa pidettyä asemat johtavan takana. Sisällä kolmantena on 3 Quidius First, 6 Knocking Match toisella, toisena ja 9 Kalle Ikaros sen perässä. 4 sulkonaan 10 Vinci Power, kolmannella roikkuu 5 Quick Diablo, jolla Tino Paldaan ajelee eteenpäin. 15.2. Avauspuolikas merkattiin ykköselle Mr. DeVille ja Jukka-Pekka Kauhanen. Samalla tekee ratkaisun toisesta ulkoa, 6 Knocking Match kiertyy toiselle radalle ensimmäiseksi. Ohittain sen Full Picture, joka jatkaa toisessa ulkona. Näin ollen kolmatta rataa edelleen tarjolla vitoselle Quick Diablo, 2 Com Tuff johtavan takana ja 3 Quidius First kolmas sisällä. Kolmantena toista rataa pitkin 9 Kallela Ikaros, 4 sisällä 12 Kapo, 4 sulkona 10 Vinci Power, viimeisessä parissa 8 PVT Danger ja 7 PVT Gazoo ja vitoselle Quick Diablo käy aika lailla kylmät. Paikkaa ei toisella radalla sille irtoa kärkiporukasta, joten se peruttaa hännille 17.0 kierroksen tempo. Viimeiselle kierrokselle kärkiparina 1 Mr. DeVille, 6 Knocking Match, 2 Com Tuff seuraa johtavaa, 4 Full Picture on toinen ulkona, 3 sisällä on 3 Quidius First ja 3 ulkona 9 Kallela Ikaros, sisällä 4. 12 Kapo, 5. 8 BVT Danger, 4 ulkona 10 Vinci Power, 5 ulkona 7 BVT Gazoo ja sen taakse perutteli 5 Quick Diablo menee viimeiseksi sisälle. Kun takasuora aukeaa, parianossa jälleen tapahtuu. Toisesta ulkoa Kari Venäläinen kannustaa kolmannelle nelosen Full Picture. Samalla toisella kiristää tahtia myös 6 Knocking Match. 20.2 on kolmas väliaika. Full Picture ja seuraa puolestaan kirissä 9 Kallela Ikaros, samoin 10 Vinci Power ja 7 PVT Gazoo. Toiseen ulos on mahtunut puolestaan 12 Kapo, 3 ulkona 8 PVT Danger. Sisällä ovat myös sitten 2 Com Tuff, 3 Quidius First ja nyt 10 Vinci Power heittää puolestaan kiriin jo neljännelle. Sinne ei ehtinyt 9 Kallela Ikaros, joka on Full Picturein takana tällä hetkellä vailla kiritiloja. Ulkoa myös 7 PVT Gazoo. Tasaista on, kun kaadutaan loppusuoralle. 1 Mr. DeVille johtaa, toisella tsemppaa 6 Knocking Match, mutta vahvasti kiri ulkoa 10 Vinci Power. Vinci Power hakee jättipaukkua 7-5 ja järjestää sen. Kakkosista kamppaillaan 6 Knocking Match, 12 Kapo, Mr. DeVille ja Kallela Ikaros siinä matchissa. Voittaja 10 Vinci Power. Viimeiset 500 metriä 16.2. Lähdön 8 esittelyyn aikaa 12 minuuttia. Voittajaksi vahvistetaan 10 Vinci Power, Hannu Torvinen tuloksella 17.3.
Seitsemännessä lähdössä pronssidivisioona karsinnassa, jossa yhteistyössä oli Sevenon, nähdään melkoinen yllätysvoittaja. 10 Vinci Power saapuu esittäytymään, sen omistajan Tarja Perälä Ylöjärveltä. Kyösti Salojensaari valmentaa, Hannu Torvinen ohjastaa tänään. Päivän toisen voittonsa Melberry Invest AB on kasvattaja Vinci Powerilla. Voitto tulossa 17-3. Lämpimät onnittelut. Joo, kyllähän tässä nyt siihen malliin alkaa paukkua Toto 75, että kuponkipino harvenee lähtö toisensa jälkeen. Ja nyt meille varsinaisen jymy-yllätyksen järjestää Vinci Power. Tarja Perälän omistama Ylöjärven ruuna, Kyösti Salojensaari on se valmentaja ja Hannu Torvinen voittajan ohjastaja. Täällä on paljon Salojensaaria täällä kehässä ja nyt täällä on yksi Torvinen, joka kiipeää podiumille ottamaan Sevenonin nimikkolähdön kunniapalkinnon kukkaset siitä mukaan. Vinci Power on viime vuonna voittanut 9 kertaa ja halki talven se on ollut kyllä monen pelaajan ja vihjaajan tipsilistalla, mutta ei vaan ole tullut onnistumista. Minkälainen tunnelma sulla oli itse, Hannu, tuon viime kertaisen Turun lähdön jälkeen, että mitäs tästä voitaisiin tänään saada? No oikeastaan sen jälkeen oli niin kuin hyvä fiilis, että hevonen eteni siellä tosi hienosti takasuoralla ja jätti niin kuin ihan loistavan kuvan tavallaan, että sitten se okei, loppuun asti ei ihan riittänyt veto, mutta jotenkin oli hyvä tunne lähteä ajan tänään, että se sanotaan, että sijoitus niin kuin neljän porukassa ei olisi niin kuin yhtään utopia. Viimeisellä takasuoralla sait hyvää vetoapua suosikkiin lukeutuvasta Kallella Ikaroksesta. Mikä tunnelma 500 jäljellä? No joo, et vähän se oli toivekin, että saataisiin ajaa siinä selässä ja tosiaan päästä lähemmäs sieltä, mutta sitten ei Hennalla ei vetänytkään viimeisessä, kun joutui tekemään sitten ratkaisuja lähtee ulos. Että ehkä vähän jännitti, että oltiin aika siellä kaukana ja jouduttiin nousemaan kurvis ulos, että kuinka paljon vauhti häviää, mutta ei, hevonen lähti tosi hienosti etenee ja voitti kyllä oikein varmasti. Joo, liukuu todella helpon näköiseen voittoon. Tässä oli kovia vastustajia, niin olipa esitys. No oli tosiaan joo, että kyllä tosi hienosti tuon lopun, että rullaili maali, että ei tavallaan tuntunut, että hevonen oli sillä edes tiukilla, että kyllä se tuli tosi väljästi. Tässä on nyt nähty kirivoittoja, no on totta kai keulastakin voitettu, mutta miten kommentoit kaviouraa tällä hetkellä ja sen tasapuolisuutta? No siis paranee koko ajan, että tosi paljon parempi mitä alkuraveissa ja kaikin puolin, että tosi hyvä ajaa tällä hetkellä. Että totta kai vähän pehmeämpiä kohtia on jotain, mutta ei ehkä niin huomattavasti mitä alkuraveista. Hannu, sulla on kulkenut alkuvuosi tosi hienosti. Millä tasolla on itseluottamus työssäsi juuri nyt? Tosi hyvällä, että on se nyt tietenkin ollut ihan hyvällä tasolla niin kuin monta vuottakin ja sillä lailla, että kaikki on tuntunut sillä lailla hyvältä, mutta totta kai se, kun hevosissa on vetoja ja ne suorittaa hyvin, niin totta kai se lisää sitä itseluottamusta, että ihan sama niin kuin missä vaan sportissa. No, silloin voitetaan nollapinna silläkin, ei muuta kuin onneksi olkoon, Hannu. Yes, kiitos. Ja sitten Mr. Salojensaari, hevosen valmentaja, oikein lämpimät onnittelut. Kiitos paljon. On tätä odotettu. On tätä odotettu. Että tämä on... Joo. Mä oon vähän niin kuin nimennytkin tämä hevosen, että huonontuurihevonen. Tänään kelkka kääntyi. Tänään se kääntyy, että kyllä tätä on niin kuin odotettu. No mistä se nyt on vastustanut? Onko se ollut vain juoksun kulussa huonoa tuuria vai? No juoksun kuluissa ja paljon jäänyt pussiin ja ei ole vaan niin kuin juoksun kulut napannut sillä lailla hyvin. Viime vuonna se voitti kuitenkin 9 kertaa, että sulla on koko ajan ollut siihen usko ja luotto. On joo, että hevonen on niin kuin ollut koko ajan hyvä, mitä se on meillä ollut jo. Kerro Kyösti vielä tällä hetkellä oman tallin tilanteesta ja sun toiminnasta, minkälaista se on siellä Ylöjärvellä? No meillä on harrastetoimintaa, että siinä on ajohevosia 7 ja sitten kasvatetaan varsoja. Siis eikös Hurman Vieskero ole myös sinulla? Joo, se on mun oma kasvatti. Se voitti kuule eilen? Joo, se voitti hienosti. Täällä sanotaan, että älä nyt valehtele harrastetoimintaa mukaan, eli oletko kuitenkin sitten vähän niin kuin puoliammattilainen? No en mä tiennyt, miten se sitten ottaa, että sovitaan vaikka niitä puoliammattilainen. Mitä muuta ei tehdi tekemään kuin näitä valmentamaan? No ei. Sitten se on ammattilainen. Ei muuta kuin lämpimät onnittelut. Kyösti Salojensaari, hienoa työtä. Kiitos paljon. Eilen voitti Hurman Vieskeri Porissa. Tänään voittaa Vinci Power Vermossa, Sevenonin lähdön sankari. Kyösti Salojensaari valmentaa, Hannu Torvinen ohjasti. Vinci Power! 5 minuuttia lähdön 8 esittelyyn. Tulee edistys 7. oli 10 Vinci Power, 12 Kapo, 6 Knocking Match, 10-12-6.